Seuraavana puhuu Jori Kosonen Talentvectiasta. Jorihan on meidän hallituksen jäsen ja Jori on ollut tässä yhteistyökuviossa alusta lähtien mukana ja Talentvectialla on ollut tämmöinen yksinoikeus ensimmäisen vuoden yrityksenä hyödyntää kaupallisesti tätä materiaalia ja nyt me Andrewn kanssa on tänään kierretty muutama yritys ja yritetään löytää tuolle Jorille kilpailija. Se on hyvä, että on kilpailua, se pitää niin kuin yrityksen herjätä. Kyllä. Mutta Jori kertoo nyt seuraavaksi niin kuin hänen kokemuksia ja näkemyksiä ja sitten jos teitä kiinnostaa, niin mä voin tämän jälkeen sitten kertoa vähän siitä kotisivusta, että mitä sieltä voi näyttää sen kautta. Mutta ole hyvä, Jori. Joo, kiitos. Varmaan tuo kännykkä saattaa tehdä häiriötä, se mikrofoni, otetaan se pois, kun tuossa ihan vieressä. Joo, hyvää iltapäivää kaikille. Kiva olla taas jälleen täällä kerran. Tuossa syyskuussa pidettiin hieman vastaava tilaisuus jo silloin ja niin tänään sitten vähän päivitettyllä paketilla viedään tätä päivää läpi. Sovittiin tuossa Andrewn kanssa myöskin, että vedetään suomen kielellä, aineisto on kyllä englannin kielellä, mutta eiköhän pärjätä sillä. Mä otan tuosta alkuun ihan tuommoisen artikkeli, tuossa oli mielenkiintoista, talouselämän Uraties oli tuossa pari viikkoa sitten artikkeli aiheesta, jossa puhuttiin projektipäällikössä ammattilaisen merkityksestä ja tuosta, miten sitä voi kehittää. Ja mielestäni mielenkiintoista oli oikeastaan se, että tämä unohdettu työn sankari ja niin kuin tästä projektityöstä puhutaan, projektiammattilaista, niin joskus se hieman sieltä tuntuukin, mutta samaan aikaan siinä voisi olla semmoinenkin viesti näkökulma, että miksi niin uutisoitaisiin niin kuin huonoja uutisten sijaan hyviä uutisia, eli tuoda ammattimaisuutta esille ja sitten miten asiat onnistuu. Että vaikka ainakin mielenkiinto on siinä, että failure rateissa ja ero sitä, että jotkut asiat onnistuu, että kumpaakin totta kai on. Niin tässäkin on ehkä ihan tämmöinen niin kuin hyvä näkökulma siitä, siinä puhutaan artikkelissa hieman teemasta lisää. Mutta se on mielestäni ihan hyvän vastaanoton sai mediassa ja päästi tuonne talouselämäänkin hieman tästä teemasta. Itsestäni olen siis alalla ollut parikymmentä vuotta, tein nyt tätä konsulttina, valmentajana sekä sitten myöskin ihan hankejohtajana. Tälläkin hetkellä vedän asiakkaalle yhtä hanketta, jossa on 9 alaprojektia ja organisaatiossa on 80 ihmistä kaiken kaikkiaan. Ja mielestäni siinä on hyvin niin kuin, myös kompaan pari niin kuin teemaa, että tästä tänäänkin on tullut esille niin kuin tärkeyksiä asioissa. Ne 3 asiaa on se hankkeen omistaja, omistajuus, governance, miten se organisaatio on rakennettu. Ja sitten saattaa olla, että mulla voi olla joku vaikutus onnistumiseen, saa nähdä. Se ei ole vielä loppu siis. Mutta kuitenkin nämä näkökulmat, omistajuus, governance sekä sitä hanke vetää, niin silloin on tietenkin aina tärkeä rooli kaiken kaikkiaan. Ja sitten se tietenkin se koko organisaatio, ketä siellä työtä tekee. Ja tämän aikana mä tulen käsittelemään pikkusen niin teemoja ympäriltä vielä näitä tutkimusaineistoja näkökulmaa vielä, että niin näitä tutkimustuloksia, niin kuin tuossa Andrewkin tuossa viittasi, niin aika paljon me nähdään, että on niin kuin ensinnäkin tapahtuu paljon alueella, eli siis maailmassa tehdään projekteja huikea määrä. Se on yksi näkökulma. Ja sen määrä uskotaan edelleenkin kasvavan. Että se on niin mielenkiintoista. Sinänsä me ollaan oikealla tiellä, että uravalinta pitäisi olla lähtökohtaisesti hyvä. Haastavia töitä tulee riittämään, yhä enemmän asioita tehdään projektiluontoisesti. Ja sitä myöskin taas tietyt tutkimuksetkin sitten, eikä PIAMA-tutkimus sitten vahvistaa tätä viestiä vielä. Eli ammattikunta tulee kasvamaan yhä enemmän määrin, koska projekteja tehdään yhä enemmän monissa organisaatioissa. Ja sitten kun sitä tarkastelee vielä sen kautta, että miksi se ammattimaisuus voisi olla tärkeää organisaatiossa, niin tulee tutkimustuloksia sitten näistä, että useampi tutkimus kertoo epäonnistusta edelleenkin, mutta myöskin toista onnistumisenkin löytyy. Ja tämän takia mielestäni ammattimaisuus on tärkeässä roolissa ja tämä yksi näkökulma siihen, miksi Talentvectia lähti mukaan tähän APM-yhteistyöhön oli se, että tuossa historiassa tuli esille, me nähtiin, että siellä on tiettyjä työkaluja, kun osataan soveltaa. Osa teistä varmaan on nyt tutustunutkin aineistoihin ja niistä nyt suoraan ei löydy kaikkia vastauksia tietenkään, mutta jos niitä itse on 1,5 vuotta tehnyt näiden työkalujen kanssa töitä tai aineistojen kanssa, niin kyllä sitä aika paljon pystyy ammentamaan paljon semmoista hyötyä toki meidän konsulttivalmennusyhtiön näkökulmaa, mutta ennen kaikkea asiakkaille. Ja se on iso asetti, että asiakas pitää hyötyä siitä, mikä on meidän näkemys, minkälaista asioita me best practicena viedään eteenpäin. Ja AP on selvästi tarjonnut kansainvälisen flavorin näihin kansainvälisiin hyviin käytäntöihin. Ja sieltä on tullut se selkeästi asiakkaalla se lisäarvo kaiken kaikkiaan.
Ja jos tästä on tutkimustuloksista muutaman asian ottaa tästä esille vielä, vai ottaa vaikka viimeisen täältä esimerkkinä esille, niin kuitenkin sitten usea tutkimus, niin kuin tuo Piemäki-tutkimus sanoo, että urapolut, kun orgastioilla on urapolut olemassa, ne menestyy keskimääräistä paremmin ja ne taloudelliset tulokset on parempia kuin orgastioilla ei sellaista ole. Ja se on mielestäni aika mielenkiintoinen näkökulma, että kun systemaattisesti kehitetään, eli tavallaan tuossa Andrewn kommentti on koppia, eli ne 5 dimensions näkökulma, kun niitä kaikki osalta kehitetään ja myöskin selkeästi meillä on urapolut olemassa tarjolla organisaatioissa projektityötä tekeville, niin ne performoivat taloudellisesti paremmin kuin keskimäärin verrokkiryhmänsä. Niin tämä viesti on aika tärkeä, niin kun puhutaan niin yrityksen johdon näkökulmasta. Siitä kiinnostaa kuitenkin ylä- ja alarivi, ja projekteja tehdään siellä välissä vaikuttaakseen ylä- ja alariviin. Ja tämä urapolkuajattelu on yksi keskeinen osa tätä kokonaisuutta, ja siihen mun mielestä tämä APM Competence Framework muun muassa antaa erinomaiset niin elementit lähteä kehittämään sitä osaamisvaatimuksia ja niitä urapolkuja sen pohjalta. Ja monta muuta tutkimusta myöskin on olemassa. Ehkä mä haluaisin tästä kelmusta nostaa ehkä ton esille tavallaan tämän, että monesti on myöskin sitä, että jotta projektitoiminta saisi enemmän tilaa organisaatiossa, pitäisi puhua enemmän niistä onnistumista ja menestystarinoista, jakaa tavallaan niitä. Että kääntää se informaatiovirta hyviin puoliin ja niihin onnistumisiin. Ja koska muun muassa Piemätutkimusta vastaavasti myös sanoi tuossa 2013, että siellä on tutkittu trendiä, kuinka paljon laitetaan rahaa osaamisen kehittämiseen. Trendi kertoo, että se on 2011-2013 laskenut koko ajan. Ja samaan aikaan failure rate meni samalla lailla alaspäin. Aika mielenkiintoinen. Ja mielestäni näitä tutkimuksista siinä mielessä on mielenkiintoisia, että kun sieltä katsoo ja pystyy perustelemaan, että minkä takia kannattaa systemaattisesti jatkuvasti kehittää osaamista ja niitä prosesseja, niin kyllä sieltä löytyy yhtymäkohtia. Niin se on se mainstream, mitä kannattaisi mennä, että päästä puhumaan niistä onnistuista sen sijaan, että puhutaan tavallaan eri tutkimusten kautta, mikä niissä epäonnistuu. Ja tätä kautta oikeastaan, mitä meidän ammatissa on pystynyt käyttämään samaa tarinaa toistepäin, että miten pystyisi puhumaan onnistumisesta. No kyllä se monesti on sitten se ylimmälle johdolle, että nostaa ne asiat numeroina esille. Tuosta näkökulma tässä on, että näyttää, että paljon te voitte menettää rahaa, jos teidän orgasten maturiteetti on huono. Jos teillä on maturiteetti hyvä, paljon te voitte saada paremman success ratein tai muuten taloudellisesti menestyä paremmin. Tämmöisen yksiköisen kaavan kautta me tässä näkyy periaatteessa niin portfolio, johon on muutama asiakkaalla tehty ihan arviota siitä, että kuinka paljon rahaa ne vois säästää paremmalla projektihallinnalla. Se on meidän toiminnan kannalta hyvä business case. Antamalla meidän palveluista tietty määrä euroja, niin teidän potentiaalisesti säästömahdollisuus on tuon verran. Tähdät se on ihan pieni se. Talon sisällä yhtä lailla, että laatu kautta PMO:n roolit, kuinka paljon ne tukee ja millä effortilla tukee niitä projekteja niin yhtä lailla, niin sillä periaatteessa pyritään varmistamaan se, että organisaatio menestyy taloudellisesti niin hyvin. Niin se on aika mielenkiintoinen toi näkökulma. Ja niin kuin sanotaan ihan yksi esimerkki, vaikka näin, että 10 miljoonan portfolio, niin siellä päästiin 3,5 tonnin vuotuiseen hyötyyn kehittämällä tietyn toimenpiteen kompetenssia. Sillä perusteella tavallaan se hyöty, että lähdetään tekemään näitä asioita systemaattisesti jatkuvasti eteenpäin. Niin 3,5 tonnin rivin alle on aika paljon rahaa. Jotkut laskee sen saman asian toistepäin, että 300 500 rahaa, paljon projektiliikeorganisaatioita pitäisi myydä enemmän saavuttaakseen sen saman bottom line. Jotkut käyttää kerronta 4, jotkut käyttää kerronta 6. No lyhyt testi, 350 000 euroa kertaa 6, paljon se on? 2,1 miljoonaa. No sanotaan näin, että moni voi miettiä, että jos periaatteessa portfolio on 10 miljoonaa euroa, se portfolio, mitä asiakas tekee projektiliiketoimintana, se pitäisikin myydä 2,1 miljoonaa euroa lisää liikevaihtoa, niin 20% kasvua perus sitä, että tekemään asioita paremmin voisi säästää 350 000 euroa. Siinä heti nähdään, että okei, varmaan totuus on jossain sinne välissä, mutta kaikki saman voi ymmärtää, että todennäköisesti ei kovin helppoa yhdessä vuodessa tai 2 vuodessa kehtä 20% nostaa sitä liikevaihtotasoa.
voisi miettiä, millä tavalla voisi parantaa sitä organisaation toimituskykyä. Ja sitä kautta päästään siihen niin kuin teemaan, eli teemaan tavallaan siihen, että minkä takia se niin kuin osaaminen on tärkeää. Menemme tuohon tarkemmin vielä tuossa kohtaa, mutta lähinnä sitä, että osaaminen ja nyt nimenomaan sen projektityön tekijän osaaminen on tärkeässä roolissa. Ja projektipäällikkö, omistaja sekä se governance-malli itsessään. Sen sijaan mä katsoisin muutaman sanan tuosta, komppasin muutaman kelmun tähän siihen tuosta aikaisemmasta keskustelusta, siitä oli puhetta, että niin kuin, jos yksinkertaistaa tätä niin kuin myöskin FiveDimension niin etunäkökulmaa, joka korostaa niin kuin osaamista ja kompetenssia ja sitten otetaan se projektipäällikkö tai projektityöntekijät. Niin näkökulmassa oikeastaan niin kuin se, että miten varmistaa, että organisaatiossa oikeat ihmiset oikeassa paikassa. Perustuu siihen, että pitäisi ensin ymmärtää se portfolio, mitä tehdään. Sitä vasten katsoa, minkälaista osaamista me tarvitaan. Sitten arvioida ja se määrittää se kompetenssi ja urapolut sitä vasten, että me määritään tänä päivänä ja tulevaisuudessa. Ja näihin käytännössä niin kuin tämän kyvykkyysarviointiin kautta kompetenssiarviointiin APM, siis Competence Framework, antaa työkalu itsessään siihen, joka mahdollistaa taas sitten vastaavasti gap-analyysin tekemisen itsessään. Me ollaan myös tehty nyt tällä hetkellä Suomessa reilu 200 tämän Competence Frameworkin pohjalta osaamisarviointia ja katsottu urapolkuja niin roolien pohjalta. Ja sieltä kautta saadaan sitten esimerkkinä koulutusmahdollisuus urapolkuja itsessään, tai sitten millä tavalla sitten organisaatiot ylipäätään päättää kehittää niitä. Niin siinä on ihan selkeä mallitavalla tapa tehdä. Tämän tyyppisesti niin kun sieltä kun soveltaa näitä menetelmiä tuolta APM-työkalustosta, niin tämmöisiä, että pystyy niin kuin selkeästi rakentamaan. Toinen näkökulma, mikä tuossa seuraava poimi tuossa aikaisesta keskustelusta oli hieman keskustelu, miten sitten niin kuin varmistaa sen, että meillä tulisi niitä oikeita ihmisiä tänne. Niin se on myös mielenkiintoinen ja monesti niin kuin organisaatio sanoo, että meillä saattaa olla vaikka 100 projektipäällikköä. Sitten kuitenkin ne tekee tietyn määrän hankkeita, eikä vaativia kompleksisia projekteja kautta hankkeita, niin miten tunnistaa, miten niistä 100 poimitu sitten vaikka ne parhaat, jotka sitten oikeasti kykenevät, että taas olisi oikein oikeassa paikassa, niin siinä loppuu joskus niin kuin lääkkeet niin kuin kesken. Mutta se, mikä jännä, monet sanoo, että siitä yleensä on 15-25% siitä väestä on sitten kykeneviä johtamaan niitä vaativia projekteja tai hankkeita. Mutta sitten toista taas sit siinä, että mitä itse olen käyttänyt tässä vuosien varrella, sitten ottanut näiden osaamisarvioiden työkalujen tueksi tavallaan niin kuin diskityyppisen käytännösprofiilimallin mukaan. Ja sielläkin on taas kysymys siitä, minkä tyyppisiä projekteja tehdään, niin tässä on pari näkökulmaa, niin kuin, että profiilien kautta nähdään, että jos mennään vaikka rakennusteollisuus tai sitten ICT-organisaatiot, niin kyllä sitä profiileista, mitä mä oon 10 vuotta tehnyt, niin sieltä löytyy tuommoisia profiileja, jotka menestyy ja pärjää hankkeissa. Sitten kun mennään sisäisen kehittämispuolelle, nähdään tavallaan, että siellä on erityyppistä, jotka organisaatio johtaa muutoshankkeita ja muita, on eri profiili. Ja tavallaan näiden arviointien ja näiden työkalun lisäksi kannattaa ottaa käytösprofiileja. Varmistaako se sen, että me tunnistetaan ne potentiaalit, että kenestä voisi kasvaa niitä kompetentteja hankevetäjiä esimerkiksi. Mulla on useampi asiakas sanonut, kun tätä riskiä on käytetty, kun katsottu, että missä on haasteita, niin sitten löytyy tietysti profiileista. Eli tyypillinen asiantuntija riskin S-profiiliin, sieltä löytyy suurimmat haasteet, löytyy siellä. Ne pärjää projekteissa, mutta ne pärjää vaativissa, enää muutostilanteissa tai vaativissa isossa hankkeissa. Näin taas yhtymäkohta löytyy hyvin, hyvin selkeästi. Ja siinä oli yksi niin kuin vaan näkökulma, mitä tuossa toitte esille siitä, että miten tunnistaisi niitä oikeita. Niin kuin kannattaa assessmentin avulla sekä käytännösprofiilimalleja apuna tunnistaakseen oikeita ihmisiä. Silloin saadaan sitä osumatarkkuutta niin kuin paremmaksi. Ja näitä kun asioita tässä tekee, arvioi, katsoo profiilien kautta, niin kyllä tällaiset vektiäkin jakaa käytännössä ton saman vision. Minusta hirveän mielenkiintoinen tämä tavallaan tämä näkökulma, minkä halutaan jakaa. Niin tämä on mielenkiintoinen, kun tuossa asiakkaan kanssa puhumaan, niin se on hyvin monivivahteinen. Sieltä hyvin pääsee kyllä kiinni niitä asioita, että miksi teillä epäonnistuu. Voidaan puhua prosesseista, voidaan puhua ihmisistä, onko se oikeat kompetenssit paikalla, onko se määritelty. Niin kyllä usein on sillä tavalla, niin kuin tuossa sanoin, että governance, omistajuus ja projektipäällikkyys ratkaisee hyvin paljon. Ei vielä kaikkea, mutta paljon. Sitten kun näitä pohditaan sillä tavalla, että mitä ne tarkoittaa, niin kyllä ne hommat rupeaa onnistumaan. Ja se on niin kuin se, mitä me jaetaan niin Vektien kanssa tuo visio kanssa oikein hyvin. Ja sitten kun katsotaan, mitä me vuoden aikana on tehty, niin jos katsotaan lyhyesti meidän palvelua sen tarkemmin, mutta kyllä meidän niin kuin palvelu
tarjota tänä päivänä on hyvin niin kuin synkassa niin kuin kansainvälistandardien kanssa. Siis IPMAN yhtä lailla, PMI-standardeja katsotaan yhtä lailla, mutta APM on voimakkaammin niissä kyllä mukana meidän palvelutarjoamissa tänä päivänä. Eikä sitten kun katsotaan, meillä on nämä niin kuin uudistusohjelmien johtajana ja projektikulttuurin kehittäminen, niin kyllä siellä on ne AP-menetelmämallit sovellettuna kaikissa meidän tarjoamissa mukana. Ja tällä voi sanoa, että on sitä tietotapaa kilpailua tässä 1,5 vuotta pyritty, tai reilu vuosi käytännössä pyritty ottamaan. Ja uskoisin, että jos talouslukuja katsoo, niin vähän tulkitsee, niin mehän iso firma, meillä on 8,5 miljoonan liikevaihto ja vähän yli 80 duunissa, niin tehdään monta muutakin projektijohtamista, että kilpailuja suoraan voi verrata, mutta kuitenkin on ihan hyvin ollaan tälläkin alueella pärjätty. Eli ainakin meidän toimijalle näkökulmasta niin hyötyjä tästä yhteistyöstä on ollut. No, tästä ammattimaisuuteen tärkeämpää siitä vielä, eli jos mulla on tässä alkuun heti, että jos katsoo, että mitä siitä ammattimaisuudesta on niin hyötyä, etuja ja niin kuin eri näkökulmia vielä, niin kyllä se niin kuin noihin näkökulmiin sitten löytyy. Ja tätä promoamista tarvitaan liiketoimintaan, HR:lle sekä sitten käytössä PMO:n toimesta. Eli jos katsoo niin kuin organisaation näkökulmaa, niin kyllähän nämä on ne keskeiset odotukset henkilötasolla on tämmöisiä asioita, sekä sitten tietenkin nämä yhtä lailla, että sertifioinnin ja muiden kautta nuo asiat sieltä löytyy. Hyppään tämän ehkä hieman väliin lyhyemmin, mutta tässä ehkä kuitenkin sitä, että kun puhutaan ammattimaisuudesta ja ammatista, niin on erilaisia määrityksiä. APM-määritykset tuossa näitte ja sitten on määritetty vähän eri lailla näitä muutamia näkökulmia, mutta hyvin samoista asioista puhutaan. Ja mielestäni se tärkein tulee nyt sitten oikeastaan siihen, että tämä Five Dimensions, mistä tästä on ollut puhetta, ja tuossa se on sen Five Dimensions määritelmä löytyy tuosta. Niin mä kyllä allekirjoitan tuon Andrewn kommentin ja APM niin kuin statementin siitä, että kaikki osa-alueita pitää pystyä hyödyntämään. Et ilman, vaikka en tiedä, jos ajatellaan, että kehitetään 2 vuotta prosesseja, sitten niin kuin laatupäällikkö lähtee talosta pois ja sitten omistajuus on hukassa 1,5 vuotta, niin kyllä se prosessimaailma rapautuu. Näin se menee. Sama juttu, jos todetaan, että nyt ei kouluta kehitetä ihmisiä, niin sekin rapautuu noin vuodessa. Sitten rupeaa näkyä tuloksia. Mä tiedän muutama organisaatio tälläkin hetkellä sanoo, että tietää, että okei, nyt on niin kuin henkilöstö on vaihtunut PMOssa ja muu, sitten sanoo, että nyt rupeaa näkymään, että maturiteetti laskee, mutta johto ei vieläkään kuitenkaan reagoi. Siis laajasti, että muutamat henkilöt näkee, mutta laajasti ei vielä hyväksytä sitä. Ensin pitää saada pari kertaa turpaa todeta, että uudestaan pitää käynnistää. Että jatkuva kehittäminen ja sitä kautta sitoutuminen tavallaan kaikki näin 5 näkökulmaa on se juttu. Ja yksi näkökulma, tähän mennään tuohon asiakaskeisi-esimerkkeihin näiden kautta pikkusen, mutta yksi niin APM-hyöty on kyllä sitä, että tämä näkyvyys itsessään, eli mekin ollaan oltu tuossa APM Project Magazinessa on oltu esillä, eli on oltu siellä, ja kyllä nämä niin kuin on tukenut meidän liiketoimintaa ja myöskin tuosta ammattimaasta esille. Että minusta on hyvä niin kuin tunnistaa, että jos asiakasorganisaatio lähtee mukaan, niin varmaan jos on hyviä juttuja, niin varmaan pääsee niin kuin kansainvälistikin esille lehdistöön ja muuta. Et siinä on yksi taas promo tästä omaa organisaation osaamista ja kyvykkyyttä, ja minua on hyödytty myös siitä myös tälläkin tavalla. No tässä, eli tämä tuttu, mikä tuossa tuli jo esille tavallaan, nämä Five Dimensions elementit, mä käyn muutamia keisejä läpi. Eli Suomessa käytännössä 3 organisaatiota tällä hetkellä, mitä mä oon tehnyt, on vahvasti sitoutunut tähän Five Dimensions niin kuin käyttöönottoon ja sen viemiseen heillä arjessa eteenpäin. Niin mä käyn niistä paria tässä kohtaa läpi. En näistä nyt käy tarkemmin läpi. Ehkä muutaman sanan voisi sanoa sen verran, että jos Body of Knowledge ajattelee, niin siellä on versiot 5 ja 6. Body of Knowledge numero 5 on enemmän projektihallintaa ja Body of Knowledge numero 6 on program managementtia. Ja niin on selvä niin kuin fokusero. Et siinä on ehkä noista dokumenteista. Competence Framework on, siitä oli puhetta jonkin verran, eli siellä osaamista määritellään ja arvioidaan ja saadaan niitä kehittämispolkuja esille ja muut tuossa, mutta käyn muutaman keisin kautta läpi. Eli case Berkin-Elmer, että jos katsoo sieltä tavalla heidän niin kuin soveltamistapaansa tähän Five Dimensionsiin, niin ehkä muutaman sanan haluaisin sanoa sillä tavalla, että kun puhutaan Body of Knowledgeista, eli puhutaan noista teemoista tuossa, niin siellä niin kuin, se tarkoittaa myös sitä, että se ei tarkoita sitä, että meidän pitää organisaationa noudattaa APM-prosessia.
Se tarkoittaa sitä, että organisaatio pitää noudattaa projektiprogrammi tai portfolio-prosessia, ne pitää olla dokumentoitu ja kuvattu, ja niitä systemaattisesti kehitetään. Et se on yksi niin tärkeä, että ei pakota, että pitää olla APM-prosessi ikään kuin, vaan pitää olla prosessimaailma kunnossa. Eikö niin? Se on se juttu. Ja sitten taas kun mennään Competence Frameworkiin yhtä lailla, niin APM antaa kyllä niin kuin erittäin hyvän niin kuin feedbackia ja menetelmän tavallaan sen osaamisen määrittämiseen. Qualifications, niin siihen liittyy sitten niin näillä organisaatioilla esimerkiksi on sitä, että on nämä koulutusohjelmat, tehtävänimikkeet ja sitten taas urapolut sekä sitten tämä ulkopuolinen niin kuin taho, joka arvioi heidän tai sitoutumista siihen tavallaan jatkuvaan kehittämiseen. Et siinä on tavallaan toi 5-sovellutus heille. Tuu kohta muutamalla kalvolla myös siihen sitten tavallaan, että miten sitten vähän tämä maturiteetti. Me ollaan aika monen organisaatioon tehty maturiteettitestiä myöskin, jotka on SIG 17, niin sielläkin on vähän näitä testattu näitä maturiteetteja, että kuinka maturi organisaatio olisi noudattamaan tätä ja katsotaan sitä kohta. Toinen Orion Pharma, toinen sovellutusta siitä FiDMS:n soveltamisesta ja sama juttu tavallaan, että niin kuin sanottu, täällä heillä on oma R&D handbookissa, eikö niin? Sitten heillä on taas urapolku, jota on vuoden vanha. Nyt heillä on se urapolku, täällä vielä luodaan, mutta nyt siellä on urapolut olemassa. Ja ovat käyttäneet tätä Competence Frameworkin pohjana tavallaan siellä. Ja sitten on käyty tehtävänimikkeet läpi sekä käyty palkkaluokat läpi ja kaikki on nyt niin kuin mallillaan aika hyvin sielläkin. Ja sitten kansainvälisten sertifiointien tai niin kuin kansainvälisen niin kuin sertifiointien kautta prosessien niin kuin noudattaminen ja sitten vielä tämä IPMA sekä sitten heillä lääketeollisuuden on omat prosessimaailmat myöskin. Niin näitä ne arjessa tavallaan niin kuin sitten tarkoittaa, että toista tuttu elementti, mutta se mitattavuus, läpinäkyvyys, systemaattinen jatkuva kehittäminen, se on monista niin kuin puuttunut. Sekä tyypillisesti kun tehdään näitä arviointeja, niin monesti se tarkoittaa sitä, että organisaatio järjestää tämä asia kunnossa. Mutta sitten kun mennään alaspäin, niin se koko ajan se maturiteetti niin kuin laskee. Et me ollaan hyviä kyllä piirtämään prosesseja kyllä. Et siinä me ollaan ihan maailman luokkaa, voisi sanoa näin. Mutta sitten tässä ihmispuolessa me ei ole niin hyviä. Ja sitten vielä kun tätä katsoo tätä niin kuin sovellutusta vielä sitten vähän lisää, niin tämän tyyppisiä ne tarkoittaa heille sitten, mitä ne siellä Orion Pharmassa on. Ja tämä on saanut erittäin hyvän palautteen heille siellä ja saanut läpinäkyvyyttä ja nimenomaan arvostusta siinä organisaatiossa. Koko se PMO-community itsessään ja projektipäälliköt. Tuossa vielä poimittua hieman APM-aineistosta tavalla näkökulmaa vielä myöskin, että miten niin kuin vähän kansainvälisestä näkökulmasta, miksi tämä on nähty, että on tärkeää seurata noudattaa tätä 5 ja niitä tiettyjä hyötyjä, niin kyllä ne aika paljon näissä vahvasti on. Tuosta maturiteettimallista vähän, eli ei tehdä assessmointia tässä kohtaa suoraan, mutta katsotaan vähän, että mitä se niin kuin tarkoittaa. Niin kuin, ja nyt mä oon tehnyt nyt 3 kertaa niin kuin näissä SIGeissä kysely, tai 2 kertaa, anteeksi, jo 2 kertaa kysely, ja siellä on kuitenkin ollut käytännössä noin 70 ihmistä, ja sen mukaan 4 organisaatio olisi päässyt läpi tavallaan tästä corporate accreditation-prosessista, joka kertoisi sen, että organisaatio noudattaa hyviä käytäntöjä, kehittää systemaattisesti, noudattaa 5-filosofiaa. Noin 74 kappaletta on saanut riittävän määrän pisteitä, että niin kuin olisi akkreditoitu organisaatio. Eli matkaa on vielä jonkin verran. Niin siis ne olisi saanut omasta mielestään? Omasta mielestään, niin, joo. Sitä ei kukaan ei ollut ketään asessoria, joka olisi tutkinut sen. No, se on totta. Joo, se on hyvä tarkennus kyllä. Joo. Mutta sitten kun katsoo niin kuin sitä, että miten se niin kuin, high level niin kuin näkökulma tässä on, kysymys on siitä, että kuinka organisaatio noudattaa näitä 5 näkökulmaa ja millä tarkkuustasolla, niin se tulos tulee sitä kautta. Tämä on hyvä semmoinen niin kuin ihan itsearviointimenettely siinä määrin, että jos haluaa keskusta organisaatio, jos haluaa viedä kulttuuria eteenpäin ja
nähdä niitä hyötyjä, niin tekemällä tämmöisen ihan perusarvion keskustelun kautta tavallaan, missä kohtaa mennään, niin kyllä se antaa aika hyvän kuvan siitä organisaation niin kuin kyvykkyydestä, maturiteetista, että menestytään näillä saroilla. Niin kuin sanottu, vaikka täällä lukee nyt APM täällä, niin yhtäällä voi olla oma prosessimaailma, voi olla se Competence Framework, APM on erittäin hyvä sellainen, eikä tavallaan ne asiat voivat olla muutenkin kuin APM, mutta APM tarjoaa ne hyvän pohjan sille kehittämiselle. Jos tässä voi keskeyttää, niin niin kuin mä kerroin, että me yritetään löytää heidän kilpailijoita tähän kuvioon mukaan, ja jos tähän löytyy useampia palveluntarjoajia, niin me saatamme implementoida tämän APM:n assessmointin tähän kohtaan. Se tarkoittaa, että siellä on niinku tietty tämmöinen kaavake, jonka hakija täyttää, ja sitten meidän assessori katsoo, että onko se niinku riittävä, ja sitten siinä voidaan käydä vielä keskustelua. Ja sen jälkeen yritys voi käyttää tämmöistä logoa, että he on niinku sitoutunut tähän. Kyllä, joo. Siihen tarvitaan niinku vähän isompi markkina, että meidän kannattaa lähteä tähän. Joo. Ja kyllä mä uskoisin tuosta, ainakin uskoisin näistä meidän kolmesta tuossa pari esitteli, mä uskoisin varmaan, että niistä joku on varmaan lähdössä siihen mukaan, haluaa katsoa tavallaan tietoa kuluttua, että kuinka pääseekö ne läpi tavallaan siitä. Niin kuin tämä on tosi high level, tämähän on snapshotti niin isosta asiasta, mutta kuitenkin kuvastaa niitä asioita, millä vakavuudella pitää asioita kehittää. Eli siinä on semmoinen ihan self-scoring, voi niin kuin kokeilla omassa organisaatiossa, kun nämähän tulee sitten myöskin teille jaettavissa aineistoksi. Sitten mä ottaisin pikkusen noista urapoluista tavallaan sillä tavalla esille, eli miten sitten niin kuin tässä värimaailmassa puhutaan näistä niin kuin väreistä, eli accountability achievement näkökulmista, niin otetaan täältä muutaman, niin sekä sitten vielä toi commitment, niin tältähän se maailma saattaisi näyttää, näyttää meidän näkökulmasta, tai service provider näkökulmasta, mitä me tarjotaan organisaatiolle, mutta yhtä lailla se voi olla hyvin PMO-tehtävä organisaatiosta, tai HR-tehtävä, tai sitten sen, kun ylipäätään omistaa projektihallinnan prosessit. Tämä tarkoittaa sitä, että organisaatio tarkastelee ja arvioi sen oman ensikäisen portfolion, minkä tyyppisiä projekteja meillä on nyt ja tulevaisuudessa, kuinka vaativia ne on, ja sitten taas vastaavalla menettelyllä arvioi sitä, että minkälaisia kompetensseja me tarvitaan. Ja sen mukaan laatii sen kompetenssipohjan omalle organisaatiolle, että mitä kompetensseja vaaditaan. Ja sitä kautta päästään tarvittaessa asesmoina arvioimaan niitä kompetensseja, että millä tasolla nyt ollaan, mihin suuntaan mennään, missä ne gapit on. Ja tämän pohjalta taas sitten päästään siihen, kun tähän roolipohjaisen urapolkukeskusteluun ja roolikautta kehityspolut voidaan rakentaa. Ja sitten sen jälkeen vasta ruvetaan miettimään, että millä kehittämistoimenpiteillä me viedään sitä organisaatiokyvykkyyttä eteenpäin. Ja tämä tavallaan on muista sitä, että täällä on mun mielestä, ehkä se on meillä siinä määrin huono, että jos nämä hyvin tehdään, niin meillä on vähemmän leipää, on periaatteessa, koska siellä tulee täsmätoimenpiteitä, ei panna kaveri 5 päivän kurssille, mene nyt tonne, että sitten se varmaan osaa ne yleisasiat. Vaan täällä tulee, että okei, että sulla on 2 teemaa, että noissa sun pitää osaa myös syventää. Mutta organisaation kannalta se hyöty on siinä, että lisätään niitä taitoja, missä ne gapit tavallaan on, eikä mennä yleisiä taitoja lisää hankkimaan. Niin siinä on vähän kaksiterämiekkä meidän kannalta, mutta hyöty on asiakkaalle. Et silloin me tehdään niitä oikeita asioita sille porukalle, ketä meillä on töissä, ketä me halutaan kehittää ja kasvattaa. Ja näissä 3 stepissä se lähtökohtaisesti menee. Ja näitä, mitä asiakkailla on tehty, niin tämä prosessi ei ole kovin pitkä. Tämä riippuu organisaatiosta, niin tämä saattaa olla semmoinen 1–3 kuukauteen. Tässä saattaa olla jäskerran kuukaudesta 2 kuukauteen. Sikäli kun HR hyväksyy sen, se riippuu aika paljon siitä, että on nähnyt näitä perushaasteita, että PMO ja joku kehittää vaikka bisneksessä tämmöisiä juttuja, vaikka jossain divarissa tai jossain isossa liiketoimintayksikössä. Ja sitten siellä on globaali HR, joka ajattelee asioita vähän toisella tapaa. Tämä myynnillinen haaste tavallaan, tämä asiat kohtaa. Niin tarvitaan sitä debattia. Että kyllä se tarvitaan yhteistyötä näiden tekemisessä, se liiketonta PMO ja HR pitää tehdä yhdessä nämä asiat. Silloin siitä tulee hyvä tulos ja päästään eteenpäin. Ja mulla on tuossa muutama statementti sitten näistä asiakkaiden kommenteista tavallaan, mitä palautetta me ollaan saatu näiden työkalujen käytöstä. Niin kyllä on antanut vahvistua itselle siinä, että oikealla jäljellä ollaan, oikeita asioita tehdään.
hyvän palautteen saanut, siitä on hyvä niin kuin jatkaa. Mä otan tuohon vielä yhden näkökulman, eli näistä urapoluista tässä yksi kysymys oli tämä Prince 2 jossain vaiheessa tavallaan. Ja tässä on yksi näkemys tavallaan siihen, niin kuin, miten nähdään nämä kompetenssit ja nämä kansainväliset standardit ja nämä eri sertifikaatit. Ja tosiaan Englannissahan se on tavallaan tämä RPP, eikä rekisteröity projektiammattilainen on tuossa, on tavallaan se kompetenssivaatimustaso on tuolla, kun he puhuvat ammattiprojektipäälliköstä. Jos mä oikein muistan, niitä on tällä hetkellä noin 350 ammattiprojektipäällikköä, noin vuosittainenkin, eli tarkka luku tänä päivänä on sillä tasolla. Ja osaamisvaatimustasolta se on niin kuin mun tulkinnan mukaan, on tuossa IMA B-tasosta hieman vaativampi taso vielä, miten he ovat kuvanneet sen vaatimukset. Ne kaikki löytyy sieltä, muun muassa APM-verkkosivuilta löytyy se kuvaus siellä. Ja organisaatiot se vaatii siihen, että ollaan sitouduttu tuohon Five Dimension soveltamiseen. Oli tämmöinen hauska vielä, että vielä sen verran tuossa oli näköjään tässä setissä tästä urapoluista tavallaan, että urapolu kummasti tarkoittaa myös sitä tavalla, että sulla on se tehtävänimike, management grade sekä salary range. Silloin se on niin urapolku eikä kehityspolku. Että oikeasti pitäisi olla organisaatio siellä mukana. Ja sitten kaikkea kiinnostavaa tietenkin sitä, että niin kuin tuoda läpinäkyväksi sitten, että jos tienaakin jonkin verran. Eli Aras People Englannissa sitten vuosittain tekee kyselyä, mitä nämä projektipäälliköt, PMO-vetäjät ja program-managerit tienaa. Ja tuossa näkee, että program-manageri tienaa enemmän kuin PMO-vetäjä ja projektipäällikkö. Mun nehän tekee firmalle bisnestä, hyötyä ja tuloksia. Niitä myös sitten palkitaan kohtuullisesti. En osaa sanoa niin kuin punnista käännetty euroiksi, en tiedä niin kuin tarkalleen mikä on se niin kuin palkkataso Englannissa, mutta ei noita huonoja lukujakaan ole. Jos ajattelee, että olisi vaativassa tehtävässä, niin voisi motivoida. Eikö niin? Siellä jos katsoo näin, että top 10 programmaanakin tienaa 90 000 euroa, niin on se nyt kohtuu hyvä palkka. Enemmän kuin moni toimitusjohtaja tienaa. Jos suomalaisia palkkavertailua vertaa, niin se on ihan vaativa tehtävä. Jes, tulisiko tässä kohtaa kysyttävää? Joo. Tämä myynti tuonne HR:lle. Global HR tosiaan katsoo vähän eri näkökulmasta. Joo. Niin, millaisia debatteja siellä käydään ja miten se viesti saadaan perille? Joo. Se miten meidän esimerkiksi on käyty sillä tavalla, miten se debatti on saatu liikkeelle, että on jälleen kerran tämäkin on projekti kehittää näitä asioita. Löytää se vahva liiketoiminnan omistaja, joka pystyy vaikuttamaan siihen globaalinkin HR:n esimerkiksi niin kuin toimintaan sillä tavalla, että nämä ovat kompetenssi tapa viedä meidän näitä kulttuuria eteenpäin. Eikä hakea ja myydä se hyväksyntä sitä kautta. Koska se johtaa usein siihen, että sitä niin kuin voisi sanoa näin, että niin kuin globaali HR on useissa tapauksissa kuitenkin ne tehtävän nimikkeet ja työroolisuvaukset on olemassa. Työroolisuvaukset, jos se määritellään vaikka leadership, influencing ja nämä on niin kuin tärkeitä asioita. Mutta sitten, että mentäisiin sinne käyttäytymistasolle, mitä se tarkoittaa arjen tasolla, sitä syvyyttä siellä globaalissa HR:ssä ei ole. Ja tämä aiheuttaa helposti sen niin kuin ristiriitaisen näkemyksen, että millä tavalla tätä HR-toimintoa viedään eteenpäin kompetenssimielessä. Et se on sen takia tärkeää, että se tavallaan tulee sieltä liiketoiminnan kanssa yhdessä tehtynä. Ja sitten toinen näkökulma on sitä, että mikä mä oon pystynyt tekemään välillä sillä tavalla vähän pienille firmoille sitä, että antaa ne job profilit olla, antaa niiden olla, mutta otetaan tähän kylkeen tavallaan se ammatillinen lisää. Että näissä työrooleissa nämä kompetenssit on tärkeitä ja näitä voi asesmoida ja muuta. Ja ne on kevyemmin otettu, ne on sitten vain kehityskeskustelun osana. Ne arviointilomakkeet ja kehitystoimenpiteet ja muut tavalla, jolloin tavallaan ei oteta sitä niin HR siihen jarruksi, vaan että business vie eteenpäin ja PMOt eteenpäin sitä kompetenssiaan. Ja sitten tätä kautta lähtee vaikuttamaan pikkuhiljaa siihen, että se hyväksyntä saavutetaan. Että vähän eri tapoja löytyy niin kuin siinä polun varrella. Tuleeko muita kysymyksiä tässä vaiheessa? Mä tuosta hyppäisin muutaman, ihan tarkoitus mä varttiin, kun mulla oli aikaa, mutta muutaman jutun jätäisin tuosta ehkä väliin kuitenkin, niin mä klikkaan tuosta muutamat, otetaan tohon väliin, se otetaan toinen.
Tuosta tuo niin PR-näkökulma tästä urapolusta ja vielä täällä on niin hyvä myöskin sitä, että meillä on tiedon Esa Ilman vetämällä ollut työryhmä, joka on miettinyt tässä, niin kuin, missä tämä työryhmä aloitti, itse toimisi varmaan noin 3 vuotta sitten, muistaakseni on ollut 3 vuotta peräkkäin mukana. Siinä yritetty löytää urapolkumalli, mitä PRY sitten täällä vesi eteenpäin. Ja nyt sitten 3 vuoden jälkeen me saatiin jotakuinkin tämä niin kuin valmiiksi ja tultiin tämän kaltaiseen kuvaan, että miltä se urapolut niin kuin tässä projektityössä voisi näyttää. Mielestäni aika hyvä kuva ja sitten tämän sovelluskuva on ehkä vieläkin mielenkiintoisempi. Eli mitä me tässä halutaan viestiä sillä urapolkunäkökulmassa on se, että ihminen, joka valitsee ammatikseen tai lähteäkseen projektipäällikön tai projektityön urapolulle, niin sehän käy usein eri polkuja. Saattaa aloittaa asiantuntijana, se käy välillä esimiestyötä tekemässä, johtaa taas projekteja, saattaa palata jopa asiantuntijaksikin välillä. Sitten huomaa, että tämä projektille johtaminen on sitten lopulta sen niin kuin uravailija tykkää siitä työstä ja menestynyt siinä kohtuu hyvin ja päättää mennä sillä polulla viimekä eteenpäin. Eli pyrkii kuvaamaan just sitä, että se polku voi mennä eri tavalla päätyäksi ja sitten sinne niin kuin vaativien hankkeiden niin kuin viejäksi. Ja tätä kautta tavallaan myöskin tässä, kun katsoo taas sertifiointipolkua, ne kulkee hyvin käsi kädessä. Siellä on projektityöntekijälle, projektipäällikölle, hankevetäjälle ja sitten tuonne project directorille vielä omansa. Ja tällä tavalla se arjessa varmaan useimmiten näyttäytyy. Ja tämä on niin kuin se juttu, että sitä urapolkua pitää miettiä, että hyväksyä sitä, että meillä on erilaisia niin kuin työrooleja. Meillä on spesialisteja, meillä on business-näkökulmaa, sitten meillä on se projektikulttuurin näkökulma yhtä lailla. Ja nämä pitäisi saada 3 kulkea niin kuin käsi kädessä keskenään eteenpäin. Ja tämä on ollut kyllä hyvin mielenkiintoinen harjoitus niin kuin saada tämä monimutkainen kuva aikaan, mutta mielestäni tärkeä kuva siitä, että niin kuin tämä on se, mikä pitäisi saada menee läpi. Kuten sanoin alussa, kun aloitin tavallaan tämän, että siellä yksi tutkimus sanoi, että firmat menestyy paremmin, jos niillä on urapolut olemassa. Niin kyllä tämä tukee sitä ajattelua, että meidän pitäisi systemaattisesti kehittää, tuoda ammattikuntaa esille ja olla nämä osaamiset siellä paikallaan. Tähän oikeastaan mä haluaisin tämän niin kuin perusalustuksen oikeastaan niin kuin jättää. Mä haluaisin nyt pikkuisen osallistaa, eli painaa vaikka videota poikki vähäksi aikaa tai muuta, mutta osallistaa hieman sillä tavalla, että niin kuin, ensinnäkin otetaan nyt semmoista niin 3-4 hengen ryhmät ja lähdetään siitä, kun poimitte itsellenne niin kuin sopivan tiimin. Ja keskustelkaa tavallaan, siis kysymys on siitä, että keskustelkaa ajatukset, joita nämä 2 alustusta on teissä herättänyt ja tulkaa niin kuin ulostulona tavallaan joko kysymyksen tai kannanoton kanssa, että mitä tämä voisi tarkoittaa teille. Eli sitoutuminen periaatteessa Five-Dimes-tyyppiseen niin kuin lähestymiseen kautta, mitä hyötyä APM:n niin mentismallista voisi teille olla. Ottakaa luontaiset niin kuin 3-4 hengen ryhmät siitä, niin semmoinen 5 minuutin keskustelua ja keskustellaan sitten vähän. Nyt siinä on pieni vuosittainen fiili, se on 3 vuotta. Hei, ihan jos sä kysyt noista 3 jutusta, niin mä lähtisin kyllä siihen oppilaitossertifikaattiin. Koska siinä on niinku cash cow-mahdollisuudet. Ja sitten on taas rahaa tehdä. Siinä voi olla volyymi iso, mutta siitähän ei tule rahaa. Jos me saadaan 300 niitä e-sertifikaattia vuodessa ja sitten se tulo on alle 100 sen per kulukorissa, ja siitä on kuitenkin kulutkin. Kun siinä oppilaitoksessa haluat se Joo, mä en kun erityisosaamisena pitäisi kehittää sillä lailla, että se olisi jotenkin systemaattista, ettei just koska se, jos tuntuu, että ne ei ole oikein. Se kyseli vähän, missä nämä projektihallinnan ongelmat on myös. Niin, sanoin, että kun meillä on järjestelmässä vuosittain noin 16 000 projektia, jos me muistan sen luvun, niin meillä on 1400 projektia päällä. No niin. Hyvää iltaa kaikille uudemman kerran.
Hienoa, että syntyi paljon hyvää keskustelua ja en kaikkia ryhmiä ehtinyt käydä läpi, mutta otetaan muutamia poimintoja kuitenkin niistä keskusteluista. Ja teidän luona en käy, niin otetaan nyt se yllätyssektori, kun en tiedä mitä sanotte, mutta kertokaa mistä te keskustelitte ja mitä haluaisitte nostaa esille. No, joo, ensinnäkin keskusteltiin siitä, että hyvä frameworkki ja ehkä tämmöinen niin tarkistuslista-tyyppinen malli jopa tämmöiseen niin projektikulttuurin kehittämiseen. Aika paljon meidän keskustelussa sitten painottu nimenomaan tähän niin ohjausryhmän työskentelyyn ja sen kehittämiseen, ja itse asiassa käytiin läpi Vaisalan esimerkkiä siitä, että miten heillä tätä ohjausryhmän työskentelyn kautta, sen kehittämisen kautta oli saatu nimenomaan suurimmat hyödyt tuohon projektin onnistumiseen. Ei halua avata sitä enempää, mutta... Sitten Jaana voisi kompata, että sitten me nostettiin tästä synteesiä koko Suomen pelastamisesta. Okei. Meidän synteesi oli se, että kun Vaisalassa saatiin valtava harppaus tässä projektien onnistumisessa ja niistä saatavissa liiketoimintahyödyissä sen ansiosta, että projektin omistaja eli steering group alkoi osaamaan hommansa. Ja sitten mietittiin meidän rakkaita Olkiluoto-projekteja ja muutamia muitakin tämmöisiä surullisia hankkeita, niin jos siellä olisi ollut poliitikkojen sijasta ihan oikeat ammattilaiset projektinomistajat hommissa, meillä olisi varmaan ihan erilaisia tuloksia tässä maassa. Aika hyvä niin kuin osuva esimerkki varmaan, niin kuin, koska se on hyvin näkyvä suomalaisessa yhteiskunnassa ja varmaan on rippaus totuuttakin tuossa, voisin hyvin uskoa. Totta monia tekijöitä siellä on varmaan taustalla, mitä me ei tiedetä, mutta uskoisin näin varmaan siihen. Mutta tuosta ehkä pikkusen taaksepäin muutaman kalvo, mikä tuossa ohi meni ja tuli mieleen tuosta, kun puhun urapoluista ja tuosta näkökulmasta PM Executive-taso tavallaan siitä, ja eilen tosiaan sattui olemaan mun kirjan julkaisutilaisuus mainossana väliin, joka liittyy niin kuin ton tason osaamiseen, ja siellä musta jäi niin kuin mieleen tästä niin kuin keskustelua oikeastaan se, että kun puhuttiin niin kuin menestyvän hankejohtajan kompetensseista, ja sitten tuli keskustelu, mitkä on sitten se omistajan kompetenssit, niin kyllä mä oikeastaan tulin siihen tulokseen niin kuin keskustelussa tuollakin yhtä lailla, että tilaisuuden jälkeen eilen, että ne on hyvin niin kuin samat. Omistajan ja vaativan hankkeen johtajan kompetenssi hyvin niin kuin samat. Mutta useimmiten se kysymys, katsotaan näitä 12, mitä mun kirjassa toin esille tavallaan, sitten on kysymys siitä melkein, että se työpari pitäisi niin kuin tukea toisiaan, että täydentää toisiaan, koska tuossa on aika vaativa lista syvälle katsoa, mitä ne kompetenssit pitäisi olla. Mutta jos ne on niillä kahdella henkilöllä, omistajalla ja hankkeen vetäjällä, ja täyttää noin 12 hyvin ammattimaisesti, niin väittäisin, että sitten rupeaa onnistumisia niin kuin tapahtumaan. Ja se oli vaan niin kuin reflektointi tavallaan tähän takaisin. Mun mielestä se oli niin kuin hyvä pointti, kun itse ohjausryhmässä, niin aika kovan luokan osaamista siellä tarvitaan. Okei, otetaan vielä toinen ryhmä. Haluatteko te? Tässä on ainakin vahvaa pitkällinen kokemusta. Niin... Me ensin keskusteltiin oikeastaan, että millä tavalla tuosta niin kuin systemaattisesta tämmöisestä urapolusta ja henkilöstö projektipäällikköjen kehittämisestä, niin millä tavalla se niin kuin muuttuu rahaksi. Mutta sitten Veikko kehitti vielä niin kuin paremman ajatuksen tai kokemuksen, että miten sillä voitetaan kilpailu. Millä tavalla? Se on semmoista Veikko sen kertoo. Niin me ruvettiin miettimään Coffee Project, sen australialainen firma, joka on lähtenyt kehittämään omaa bisnestään sillä tavalla, että ne on niin kuin arvioinut omat kompetenssinsa ja sitten ne, aina kun ne tekee tarjouksen, arvioi ne kompetenssit ja koko ajan sovittaa omat kompetenssinsa siihen bisnestilanteeseen ja se on sellainen jatkuva prosessi, joka pyörii koko ajan. Ja ne on, siitä itse asiassa lähti liikkeelle tästä toivalluksesta koko firman niin kuin suuri menestys. No. Tänä päivänä se on yksi iso globaali toimija, lähti liikkeelle aika pienestä ja tällä ajatuksella. Joo, kyllä. Sovittaa kompetenssia koko ajan. Joo. Ja tässä me puhuttiin vaan siitä, että sun esitys, se tuli esille, mutta joo. tietysti se on yksi detalji vaan, mutta siitä olisi kiva kuulla vähän lisää, että miten tämä
varsinainen bisneksen kehittäminen sujuu kompetenssien kehittämisen kautta ja miten se pysyy aktiivisena koko ajan? Joo. Mä otan tuosta kopin seuraavan siksi 17 tilaisuuteen, joka on projektipäivän yhteydessä. Toi meidän ihan hyvä näkökulma siihen. Tänään meillä on siihen aikaa, mutta tosi erittäin hyvä näkökulma. Coffee Project käytti tätä Itman Competence Baselinea ja käytti Itman elementtejä, mutta tässä on tietysti ihan sama tilanne. Joo, kyllä. Joo. Erittäin hyvä. Joo. Eikö se ole huikeata, kun hyvää osaamista paikalla, niin viisaudet löytyy niin kuin heti tästä yhteisöstä, mikä meillä on täällä paikalla. Otetaan yksi vielä. Otetaan teillä siinä, vaikka tai ketäs teitä oli 2 ainakin. No, mutta sehän on tehokas parivaljakko, niin kertokaa te sitten vielä. Komppaan tuolta nyt sen verran, että kyllä meillä oli keskustelua siitä, mitä tapahtuu projektin ympäristössä. Millä tavalla projektin ympäristö tukee sen projektin onnistumista. Ja siinä tulee tietysti sitten isona kysymyksenä, että miten sitä ympäristöä voi projektista käsin johtaa. Koska ei välttämättä aina ole hyödyksi olla pelkästään johdettavana, vaan voi johtaa myöskin omaa ohjausryhmäänsä voi johtaa. Kyllä. Se vähän kuulostaa arrogantilta, mutta se on erittäin tehokasta. Muistan lukeneeni jonkun tutkimuksen, jota en löytänyt enää jälkikäteen sitten, mutta siinä sanottiin näin, että 70% epäonnistumiseen johtuvista virheistä tehdään ennen projektin alkamista. Eli se, että asetetaan, jos sä juokset 100 metrin kisaa, niin sulla asetetaan 50 kiloa lisäpainoja siihen, niin onnistumisen edellytykset on aika huono. Kyllä. Mutta sitten viitattiin tähän ohjausryhmän toimintaan, niin se on, ohjausryhmät hirveän usein alkaa puuttumaan siihen projektijohtamiseen. Heidän pitäisi tuoda muita näkökulmia siihen projektiin, esimerkiksi bisneksen näkökulmat tai ketä siellä nyt sitten onkin. Silloin kun he alkaa ohjaamaan projektin toteuttamista, jos siellä ei ole projektiammattilaisia, joka tyypillisesti on case, silloin alkaa menee pieleen. Kyllä, joo. Ja silloin tulee just tämä, että projektipäällikön tai hankepäällikön pitää pystyä johtamaan sitä ohjausryhmää sillä tavalla, että ne tekee sellaisia päätöksiä sellaisista asioista, joihin hänellä itsellään ei ole kompetensseja tai natsoja tehdessä. Kyllä, joo. Se oli niin kuin yksi asia. Sitten sä voit oikeastaan sanoa, sanopas nyt siitä on tärkeä asia, että kun mä alustan sen verran, että sä saat puhua. Niin, yrityksissä on paljon pieniä projekteja, joita hoitavat ei-projektiammattilaiset. Kyllä, eli just näin oman työn ohella projektimaista työtä tekevät, jotka monesti niin kuin kuvaillaan, että se on se hitain kaveri, joka käytävällä saadaan kiinni, eli kuvaa ehkä siitä, että miten haluttua se työ on ja myöskin miten paljon sitä arvostetaan. Et just se porukka, jotka ei ole niitä ammattiprojektipäälliköitä, joihin panostetaan hurjan paljon, niin ne pitäisi nostaa sieltä tähän mukaan ja panostaa siihen. Kyllä. Koska se on usein suuri joukko. Suurin joukko jopa. Joo. Mä päätän oikeastaan tämän oman osuuden seuraavaan, eli vaikka se on kirja, mikä eilen julkaistiin, mutta siihen liittyy tämä oikeastaan eilinen vahva tarina oikeastaan siitä, että niin kuin liittyen tähän tavallaan, mulla kysyttiin sitä, niin mikä on 2020 niin kuin tavoite tai visio, niin muistan, että projektipäällikkyys on ammatti, tai projektin johtaminen on ammatti, sekä projektin johtaminen on strateginen kyvykkyys, joka on niin kuin teidän kanssa keskustelua tarkoittaa, siinä on juuri sitä, että siellä projektityön tekijöilläkin on se tietyn tasoinen kompetenssi ja osaaminen, ja taas vasta sillä yläkerrassa on tietyn tasoinen ja laatuinen se osaaminen, jolloin se on koko organisaation asia. Koska strateginen kyvykkyys tarkoittaa sitä, että käytännössä pitää olla prosessit kunnossa, projekti, programmi, portfolio, pitää olla kompetenssit kunnossa ja pitää olla työkalut kunnossa. Ja mun mielestä toistepäin tähän dialogiin liittyy siihen, että sehän on sama kuin 5 dimensions. Nämä asiat pitää systemaattisesti kehittää läpiviedä organisaatioon. Ja siellä kun on strateginen kyvykkyys, niin silloin ne kaikki projektit onnistuu. Mennään seuraavaksi katsomaan sitten Timo, eli mitä vielä APM tarjoaa käytännön tasolla sitten tällä hetkellä, mitä siellä on saatavilla. Omalta puolestani kiitos.